Tervepä terve. Nyt olis siemenpuu. Siemenpuu. Hakkuu. Kysees. En oo ennen tämmöisestä videoa vielä tehnyt, niin mä ajattelin, että tehdään nyt tämmöisestäkin sit yksi video. Ja elikkä tietty määrä jää mäntyy tän siementämään sit tulevaisuudessa uutta männikköä. Ja tällä hetkellä nyt tää aika vuodesta taas sellainen, että kuusi tukit jää nyt valla. Valla pystyy, jos täältä sattuu kuusi tukkia tulemaan. Sitten kun tulee taas niihin kiintiö, niin tehdään niitä sitten taas sit silloin, että onneksi nyt on kohtalaisesti näitä männiköitä löytynyt, mitä on pystynyt tekemään. Kartalta ja näyttää aika perkuleen kiviseltä alueelta. Ei tää nyt semmonen mestaa, mikä kartta antaa ymmärtää. Ajokonea nyt ei varmaan mikään häävi ajaa, mutta muuten ihan hirveän iso mäntyy näyttää olevan. Ja pitäisikö laittaa valoa vähän päälle? Ja ne on niinku siinä yhdessä videoissa sanon, niin ei oikein vieläkään nyt tiedä, mihin tää maailma tästä menee. Vähän tämmöstä hiljaiseloa ja tietysti nyt sahojen ja kaikkien näitten kesälomat on päällä, niin senkin takia nyt tietysti varmasti vähän hiljaista. Pari kuukauden päästä varmasti tiedetään, että mikä on sit syksyn hakkuutilanne määrä. Vaikka tässä on nyt pirun hyviä leimikoit tässä ollut, niin kyllä sitä ihan mielelläs omalla koneella menisi Jori kanssa hakkailemaan. Mä oon yksin tällä hetkellä tätä nyt hakkaa. Sitten on vielä tällä hetkellä emäntä on töissä, tekee aamuvuoroa. Nyt meillä alkoi muksuilla hoidosta kesäloma, niin toi siinä mielessä aika voi ehkä tuu rankkakin kuukausi, kun mä nyt tulen töihin sitten, kun emäntä pääsee töistä ja lähden sitten saman tien töihin. Ja kello on varmaan 6 pintaa, kun mä oon vasta töissä ja mä oon sit varmaan sen 4-5 asti mä oon töissä. Ja sit tarttee kuitenkin herät muksujen kanssa 7-8 aikaa.
7-8 aikaa, että siinä ei kauhean paljon ehdi yöunia vetelee, toi ehkä sitä yhden kuukauden jaksaa. Jaksaa sit semmosella tahdilla tempoa. Tos ne on. Alkuvuosi tuli jo niin vähillä voimilla. Tai ei paljon tarvinnut pitkiä päiviä tehdä. Otetaan nyt sit taas vähän takaisin tässä vaiheessa. Tää tuli onneksi vettä toissapäivän aika tavalla ja tää voisi olla muuten aika riskialtis työmaa. Voisi äkkiä kipinä mettä sytyttää. Välttämätön moto sitä nyt sytyttäis, mutta ajokone nyt viimeistään, kun siinä on edes takas telattu, niin voisi olla äkkiä aika ärsyttävä ajaa, kyllä koko aika saisi pelätä, koska se mettä leimahtaa. Jos tuo missä pohjoisissa, eikö siellä nyt joku mettä palonut jyllä? Otetaan tuo pyyhin pois päältä, kun tuossa sato vettä vähän aikaista, se jäi päälle tuo sahauksen jälkeen pyyhin pöyhäsi aina lasi puhtaaksi. Semmosia pilviä kyllä tuolla tulos, että todennäköisesti sen saa laittaa hyvin äkkiä päällä uudestaan. Katsotaan, jos vie vähän aikaa. Väriä ei silloin. Olisi tarvinnut tehdä tuo koivu tosta meka pois. Ja no kyllä se nyt tosta. Vielä mahtuu tekemään. Oikein tämmösiä ihania suoria koivuja. Koivu jo oikein ilote. Ei suoraa kohtaa, ei missään. Tommonenkin koivu. Koivun näremiseen jo suoraan kohtaan, niin se kyllä sillä kyllä saa ajokoneen kuorma kyllä niin sekaisin, että se oikeeseen kohtaan osuu, niin se on kyllä kusiaispesä sen jälkeen. Tää koivu on muutenkin niin pirun liukasta tällä hetkellä, että siitä on varmasti muutenkin tosi vaikea tai ärsyttävä tehdä kuormaa. Ei sitä suoraa kohtaa kerran ole. Tällä hetkellä aika paljon työkavereita kesälomalla. Kesälomalla ja tässä nyt itsellä nyt ainakin on kohtuullisesti nyt vielä hakkaamista riittää. Hyvä näin. Näkyy joku mökkikin tuolla oleva ja yhden rajalla oli voimalinjat. Voimalinjat, mutta ne nyt on tietynkin
tai on aika, kartan mukaan ainakin aika kaukana tästä, että niitä tarvii sen enempää varoa. Tuo mäntysoja toho. Tuule kaata. Kauhea lyhkäseen kantoa viitti näitä tuulekaatoja tehdä, kun tästä hiekkaa sen verran lentänyt siihen juurelle, että se on aina terätylsä. No, eipä siitä tullutkaan pysty kuivaa. Kyllä jos tää mäntytukki oli sain aina yhtä suoraa kuin se tämmöisellä työmaalla on, niin kuituus oli poikki. Se meni poikki, eikä sitä ehtinyt kuiduksi tempaamaan muuta kuin vasta tässä. Vähän säätää tänään noit rullien paineet, kun kauhean paljon se nyt tuntuu tosta mäntyrungosta vähän ruopii tuossa. Ei sen takia tuu sit raakkiin. Ruopii se hyvät tyvirungot paskaks. Voi vittu! Tuolla on sen verran nyt kivemurkulaa, että se tempoo tuon latvan. Latva nyt niin iloisesti poikki, että saa koko ajan olla näitä. Muuttelee sen. Nostelee sen. En oo muuten vieläkään sitä GoProta hommannut. Ehkä sit tosa joskus. Ei oo itse asiassa mitään remonttiakaan ollut nyt. No, taisi tulla virhe sanottua kai se tänään. Tänään sit jotain hajoaa. Tossa on ollut kyllä sellaisia muutama semmonen työmaa, että ollut kämppää tai oikeastaan mökkejä ja sit kaiken maailman ulkorakennuksia ristiin rastiin ja sähkölinjaa ja mitä kaikkea niistä nyt on. Ollut kauhean hidas tehdä, ei oikein nyt tullut mottejakaan sillä lailla, kun selityksiä tietysti on moni. Vähän ollut sellaista pelaamista. Kääntelet ja vääntelet konetta eri suuntaan ja
ajat johonkin mökikulmalle ja sit ajat taas sähkölinja alle ja... Oi... Sahasin kiveen. Kiveen tietenkin. Mä laitan paussille. No niin. Turvavyö kiinni ja taas jatkuu. Otetaan sen verran ylempää, ettei vaan toista ketjua. Parhaillaan se mennyt. Olisiko ollut varmaan 3 vai 4 ketjua yhteen puuhun. Kunnes sit selvisi, että siellä on joku satana rautakanki siihen pystys. Niitä sattuu välillä. Semmonen kivirylkky on nyt eteen, että jotain katsonut. Tai itse asiassa mä olen ole pienkin tuossa tämän reunan rajalla. Kauhean pitkään ei joka tapauksessa tarvii mennä. Toi kivirylkky on tarvii joka tapauksessa kiertää. Tuossa naureskeli, kun joku oli jakanut tai maaseudun tulevaisuudessa vai mikä lehti se mahtoo. Oli juttu, että nää kenenköhän kukkanen se nyt mahtoo olla se. Olisiko ollut joku lupiini tai joku. Niin todennäköisesti joku jonkun alan insinööri senkin on sit vissiin tutkinut, että se on metsäkonekuskeista lähtenyt, että toi se on levinnyt on pitkin teitte varsin sun muit paikkoja. En tiedä mistäköhän sellainenkin tahvo palkkassa. No kai se tietysti valtio maksaa niin kuin monen muukin turhakkeen elämä täällä. Täällä plantaa sen. Tutkijoita tarvii olla. Moneen lähtö. Mutkaa on. Onnistuskohan noi kaikki tehtosta ajaa niin lähellä noita isoja kiviä, että saa sieltä takaa, niin ei tarvii ruveta mitään ajouraa enää sen perään tekemään. En tiedä mikä. Tää on varmaan toi lämpö nyt tietysti vaikutti, että noit baarmoja oli aivan järkyttävä määrä. Aivan järkyttävä määrä. Tuossa oli jo, kun rupesin suunnittelemaan, käynkö mä hakee sieltä vakkari, vakio, tai siitä omasta niin sanotusta motosta, niin sakeli verkkopipo mukaan. Alko otanna teko olee sen verran haastavaa. Tuli varmaan elämäni nopeimmat otannat tehtyä kyllä.
siinä mielessä kyllä. Se kääntyy nyt tämä raja tästä. Tai tähän mä sen ainakin vedän. Ei ole tässä rajalla lainkaan mitään nauhaa. Metkokin järjestetään. Järjestetään, että pääsee taas maistelee iloliemiä. Sieltä kyllä ilmeisesti puuttuu kaikki isot konemerkit, mutta mä en tiedä, onko mä yhtenäkään vuoten niistä mitään muistanut, vaikka niitä tai joka toinen vuosi. Vaikka niin tosiaan käynyt kattelee sitä. Yhden kerran oli yksi kone, minkä pomo oli ostanut, ja se oli siellä Metkoportille. Heti kun mennään sisään, niin se oli siellä ollut näyttelijä. Eli jokainen niin kävely siitä ohi, mutta ei mulla ollut edes mitään tietoa, että siellä on mitään motoa siinä portilla edes ollut. Taidettu jo sitä ilolliat nauttii jo siinä matkallakin vissiin sen verran. Ei ihan muisti sattunut pelaamaan. Välillä näin. Mökillä olisi kauhean paljon sakkia, voi olla vähän ärräpäät lentelee, jos toinen tulee rymyään tähän 50 metrin päähän. Poikasta täällä on. Onneksi on kiveä niin paljon, ettei paljon menoa haittaa. Tietyissä maastoissa on kyllä sit niin viheliäinen juttuja, varsinkin jos ei saa mitään tavaraa alle, niin on sit kyllä niin pehmeitä paikkoja. Varmaan tässä aika lailla kyllä se raja menee sen verran viidakkoon tuossa toisella puolella. En rupea ainakaan sitä raipailemaan. Se on sen verran huono siitä, että siitä tulee kuitu toinen putkeen. Ihan yltiömatalia kantoja tää leivinti ees tehdä, menee muuten ripakopallinen ketju päivässä.
kello nyt ei paljon vielä ole ja mulla on nyt mennyt jo, oliko toinen kolmas ketju. Tuli tossa parin viime työmaa. Maastolta se oli kyllä sen verran hyvää. Ei mennyt ketjuun, niin otetaan tässä vahinko takaisin, kulutetaan tässä. Kaikki pienikin säästö, mitä saatiin, niin kahdella edellisellä työmaalla aikaa. Hitto, kun ei tullut katsottua lainkaan, kun vaihdoin tätä laipaa, että kuinka paljon mä oon täällä hakannut. Hakannut, ei siinä nyt vielä mitään ennätysmääriä hakattua, mutta olisi ihan piruttaa tarvinnut. Aina se unohtuu se kattominen. Tuossa kuusi tukista sen verran, että tuolla on yksi kulma mikä nyt jää tekemäti. Pitäisikö tuo jättää? Otetaan tuo koivu tuosta myös. Ja täällä on vielä se erikseen uusi aukko, ettei periaatteessa se on tässä ihan vieressä, ettei oo mitään väliä, vaikka kuuset nyt tosta tekemät jääkin. Tekee samaa hyömyä sitten, kun saa sen sitä kuusta. Turha päivä tai ärsyttävää tsemppailu on sen edes sun takas tossa ajalla. Varsinkin jos olisi vaan muutamista kymmenistä moteista kyse, mutta tässä nyt on onneksi isompi alue, ettei tarvii muutamia motteja lähteä kiertelemään. Sillainkin ollaan kerran tehty ja tullaan todennäköisesti tulevaisuudessa tekemäänkin. Ei niitä nyt oo. Sen verran nyt ollu onneksi hyvin noit työmaitot, sitten ei oo menty ollenkaan niihin paikkoihin, missä on ollut molempaa jonkin verran. Nyt pian 11 ja aika valosaa. Valosaa on, että on ihan hienoa kesäaikaa tää iltavuoro. Tai no, periaatteessa voisin olla kyllä aamuvuorossakin, jos haluaisin. Just kerran muksuttu kotona, niin se on vähän pakon sanelemaan tämä juttu. Vähän eri toi työmoraali ehkä jollain lailla syksyllä, varsinkin vettä tulee ja pimeä. Ei kauhean paljon tota motivaatio lisää. Nauhaa tarvii katsoa, että se nyt lähtee suurin piirtein sinne päin, mihin toi
mihin toi kartalinja näyttää, että se nyt pysyy tuo. Tää kerran jatkuu sama isännä. Mettä tosta vielä tästä eteenpäin. Ettei se nyt ihan semmoista mutkittelua sit ole. Vähän mutkaa, mutta ehkä se sen sallii, vaikkei ne nykyään tunnu sallivaa enää minkäännäköistä mutkaa. Tarvii sitä nyt vähän raakkiin ottaa, ettei nyt ihan täydellistä. No, siitä ei oo. Ei oo pelkoa. Toinen puoli kiveen pään ihanasti. Joo, ja olisiko sitä nyt tällä kertaa taas tässä. Ei tuu liian pitkä video, vaikka niitä joku sanoo jaksoiva kuuntelevakin. Sellainen. Jatketaan hyviä kesiä.